Nimi on Tuukka Heikkilä, tuun Energiateollisuus ry:stä. Kerron tuossa kohta vähän tarkemmin itsestäni. Ja oikein mukavaa, että olet tullut tänne Voikoskelle kelistä huolimatta näin, mutta vähän niin kuin Harri tuossa eilen taisi kirjoitellakin näin, niin autot on umpiautoja näin, että ne ei paljon sadetta säikähän. Niin se on autoilu parhaita puolia. Ihan nopeasti kuka mä oon näin, niin tosiaan toimii asiantuntijana Energiateollisuus ry:ssä. Eli edustan siis sähköalan yrityksiä ja laajemminkin energia-alan yrityksiä, mutta mä oon itse sähköverkkopuolella hyvin vahvasti omat tehtävät liittyy niihin. Vedän tuollaista sähkötutkimuspuolia, eli rahoitetaan alan tutkimusta. Sitten mä toimin puheenjohtajana standardointijärjestö Seskon sähköajoneuvot ja latausjärjestelmät standardointikomiteassa ja olen myös sitten Seskon hallituksen jäsen. Ja mä oon myös sitten tuon Sähköinen liikenne ry hallituksen jäsen, joka on siis teknologiateollisuuden alla toimiva edunvalvontajärjestö. Sitten mä oon ollut monessa työryhmässä ja olen varmaan jatkossakin liikenne- ja viestintäministeriön sähköistä liikennettä koskevissa. Mitä nyt siellä ikinä tarvitaankaan näin, niin niihin sitten osallistuu. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Parempaa sähköä? Kyllä. Se jossa on Nesteen laatu. Neste MY. Uusiutuva lataus. Ihan nopeasti meistä, ja tässä on ehkä enemmän sitä, että millä tavalla käydään yleiskatsaus siitä näin, että miten Suomessa sähköä kulutetaan ja mikä on Suomessa tuo tehon tarve, mutta Energiateollisuus on aika pieni toimisto, että meillä on 45 henkilöä ja sitten meillä on 14 henkilöä, semmoinen koulutus jo siinä. Mutta energia-ala itsessään työllistää noin 40 000 ihmistä ja se on noin 3,5 miljardia euro investoinnit vuodessa ja se vastaa taas sitten 40% kaikista teollisuuden investoinneista. Eli meillä on erittäin pääomavaltainen ala. Ja sitten se tärkein, minkä takia liikennettäkin sähköstetään, niin tässä on tämä koko meidän alan hiilidioksidipäästöt. Ja tuossa on niin mukana sähkö- ja kaukolämmön tuotanto ja niiden yhteistuotanto. Näin, niin kuin hyvin näkyy tuosta, niin nollaa kohti mennään. Ja trendi on ihan selvä ja ei tässä mitään. Ollaan saatu toi hyvin pitkälti hoidettua ja se on ihan mukavaa nähdä, että poliitikotkin välillä sanoo näitä Suomessa nämä energia-alan päästöt on jo oikeastaan ratkaistu. Mutta sitten taas se, että mitä joistakin piireistä kuuluu, on se, että kun päästöjä vähennetään, niin tarkoittaako se sitten, että kaikki on kalliimpaa? Se on varmaan se yleisin väite sitten, että mennäänkö me ihan vararikkoon tässä näin, niin uskalla väittää, että ei mennä. Toivottavasti tämä näkyy myös sinne taakse näin, mutta tuossa on siis eri maiden sähkön pörssihinta keskimäärin viime vuodelta. Ja me oltiin Euroopan 3. halvin. Ja tässä on totta kai pitää muistaa se, että vähän ennen kuin Venäjä aloitti iso invaasion tuonne Ukrainaan näin, niin siellähän tuli tuo energiakriisi. Ja mikä on Keski-Euroopassa tietyllä tavalla edelleen olemassa. Mutta kun meillä oli hyvin paljon omaa sähkön tuotantoa täällä Pohjoismaissa, meillä on vesivoimaa, paljon ydinvoimaa, koko ajan enemmän tuulivoimaa, pikkasen myös aurinkosähköä ja on sitten myös puuteollisuuden, metsäteollisuuden ylijäämästä tehtävää sitten bioenergiaa. Näin. Mikä nyt ainakin tilastoinnissa toistaiseksi lasketaan nollapäästö, koska se on sille ei hirveästi muuta käyttöä sitten ole. Mutta meillä on hyvä tilanne, mutta toisaalta tässä on niin kuin hyvä muistaa se, että varsinkin oikeastaan voisi tässä vaiheessa kysyä, mä en kysy sitä, että moniko teistä on sähköautoilija, koska mä luulen, että aika moni, mutta mä haluaisin kysyä teiltä sellaisen, nostakaa käsi ylös, jos teillä on pörssisähkösopimus. Kiitos. Suurin piirtein puolet, näin, niin se on jonkin verran enemmän kuin mitä Suomessa keskimäärin. Mä muistelen, että pörssisähkösopimus on noin 1/3 suomalaisista. Mutta tosiaan tarkoittaa sitten, että näistä hinnoista sitten pääsee suoraan nauttimaan. Että itsekin ennen kuin tänne ajelin näin, niin viime yönä oli kyllä hyvin halpaa sähköä jälleen kerran. Niistä vaan ehkä harvemmin sitten kirjoitetaan tonne uutisotsikkoja näin, että viimekin yönä oli alle 2 senttiä kilowattitunti näin. Mutta tämä on se niinku
miten nyt sanoisi, että kun meillä toi tuulivoima, sen määrä niin kuin kasvaa edelleen jatkuvasti, meillä on paljon projekteja siellä meneillään näin, niin moni on miettinyt, että miten me sitten tuon niin kuin vaihtelevan sähköntuotannon kanssa pärjätään, niin meillähän on nyt jo ratkaisu, mitä me toteutetaan. Se on jokaisen sähköautoilijan lataama sähkö silloin, kun sitä tuulta on hyvin tarjolla. Sitten mä haluan vielä yhden tällaisen knoppitiedon ennen kuin mennään tuohon päivän varsinaiseen aiheeseen, niin negatiivisten ja nollahintaisten tuntien määrä, niistä on paljon nyt kirjoitettu viime aikoina näin, niin mä haluan vielä nostaa sen, että se on ihan todella uusi ilmiö meidän sähkömarkkinoilla. Eli tässä näin tummempi osa, toi alempi osa palkkia, se on negatiiviset tunnit, niiden määrä. Ja sitten toi ylempi, vaaleampi osa, niin se on niin kuin nollahintaiset tunnit. Niin kuin näkyy, niin käytännössä ennen vuotta 2020 niitä ei käytännössä ollut ollenkaan. Nyt sitten tässä noita negatiivisia nollahintaisia tunteja, niin niitä on suurin piirtein 10% vuoden tunneista. Ja no, nehän on oikein kivoja juttuja. Mutta näistä sitten tosiaan pääsee suoraan nauttimaan sillä pörssisähkösopimuksella, ja eihän sitä tietenkään kukaan pakota kenellekään näin, mutta se on, jos pystyy joustamaan sähkön käytössä näin, niin se on aika ilmiselvästi halvin. Eli tosiaan tuossa näkyykin varmasti vähän ehkä pienellä tekstillä sinne taakse, mutta tosiaan noita sähkökattiloita on alkanut tulemaan niin kuin tosi paljon tuonne niin kuin kaukolämmön tuotantoon, ja tuossa näkyy, että niitä on jo yli 1 gigawatin verran, eli yli 1000 megawattia näin, niin se on ihan suora seuraus tästä, että kun sähköä on ylemmäärin tarjolla, sen käytännössä sähkön käyttämisestä maksetaan näin, niin se vaan kannattaa laittaa niitä sähkökattiloita sitten ja tuottaa sillä sitten sitä lämpöä sinne. Ja siinähän on se etu, että kun meillä on kuitenkin kaukolämmössä, niin kuin totesin näin, niin bioenergiaa käytetään paljon, mikä sitten on kuitenkin jossain määrin säilyvää. Eli näitä niin kuin, no yleensä sanotaan sillä tavalla, että mistä tämä bioenergia niin kuin tulee näin, niin meillähän on aika laaja metsäteollisuus Suomessa, mutta metsässä ei kasva sellaisia suorakulmaisia puita näin, vaan ne pitää sahata lankuiksi, niin sille ylijäämälle sitten pitää keksiä jotain käyttöä näin, niin me ollaan Suomessa sitten keksitty, että poltetaan niistä sitten sähköä ja lämpöä näin, mutta se, että me pystytään, kun tuulee oikein paljon, aurinko paistaa, sähköhinta on negatiivinen, niin me tuotetaan silloin sitten sitä lämpöä sillä tosi halvalla sähköllä. Ja sitten taas se puuaines, mikä siellä on varastoituna, niin sitä jää sitten enemmän sinne tiukkoihin paikkoihin. Eli tämä on oikeasti niin kuin hyvä asia, ja totta kai se niin kuin sitten pidemmän päälle, jos noita tulee hirveästi noita sähkökattiloita, niin se on ihan selvä juttu. Kysynnän ja tarjonnan laki ohjaa sähkömarkkinoita näin, niin se vähentää niitä negatiivisia tunteja näin, mutta toisaalta pitää aina muistaa, että meillä on edelleen niin kuin hirveä määrä tuulivoimaa vielä rakenteilla. Vaikka me ei nyt päätettäisiin rakentaa enää yhtään lisää, niin jo olemassa olevat projektit tuo vielä lisää tuulivoimaa. Eli näiden määrä vielä tulee kasvamaan, kyllä uskallan sen arvata. Joo, siellä on kysymys. Ja kysymys oli tosiaan se, että mainitaanko ikinä tätä sähkön vaikutusta vaihtotaseeseen, eli me tuontiöljystä siirrytään kotimaiseen sähköön näin, niin itse ainakin kyllä pyrin se aina mainitsemaan näin, mutta kyllä siitä ihan liian vähän puhutaan, että mitähän me tuodaan 4 miljardilla jotain sellaista niin öljyä joka vuosi. 4 miljardia lapataan niin kuin rahaa ulkomaille näin, niin kyllä siitä pitäisi mun mielestä enemmän puhua, ja se on ollut nyt vähän tässä, kun liikenne sähköistyy ja sitten liikenteen verotulot alenee näin, niin sitten ne niin kuin dynaamisemmat vaikutukset, se, että kun vaihtotase paranee näin, niin ne on kyllä ollut tosi pienellä huomiolla. Jotenkin välillä tuntuu siltä, että niin kuin tuolla valtiovarainministeriössä ei ehkä ihan välttämättä uskota näihin dynaamisiin vaikutuksiin. Näin. Voi hyvin olla, että ne uskoo siellä näin, mutta ne ei halua enää negatiivisia yllätyksiä, vaan ne haluaa, että se on sitten aikanaan positiivinen yllätys. Ja nyt sitten toteutuikin. Mutta joo, kyllä me mainitaan, ja sitten tuolla Sähköinen liikenne ry:ssä näin, niin siihen liittyen on selvityskin tekeillä näin, mutta siitä sitten lisää myöhemmin. No, päivän otsikko oli, että riittääkö sähkö? Toivon, että mä pystyn vastaamaan siihen, koska se on aika monitahoinen kysymys. Eli siinä on ainakin 3 eri
näkökulmaa. 3 eri näkökulmasta sitä voi katsoa, että riittääkö se sähkö tässä niin kuin kantaverkossa, eli niin kuin kestääkö noin niin kuin kantaverkkoyhtiön piuhat, sitten riittääkö se jakeluverkossa, että riittääkö jakeluverkkoyhtiöiden piuhat, ja sitten vielä se, että niin kuin, onko meillä tarpeeksi sähkön tuotantoa, että riittääkö sitä sähköä sinne niin kuin verkkoihin asti. Näin, niin koitetaan käydä nämä kaikki näkökulmat läpi. No ensimmäisenä mä haluan nostaa tämän näin. Tämä nyt on vain tilasto siitä, että miten Suomessa on käytetty sähköä. Ja niin kuin tuosta näkyy, niin se ei ole 20 vuoteen kasvanut ollenkaan. Mutta meillä kuitenkin on tätä sähköverkkoa rakennettu koko ajan lisää. Näin, niin siinä mielessä voidaan ajatella, että niin kuin meillä kuitenkin on ihan hyvin tuolla niin kuin tilaa sen sähkön tuotannon kasvulla ja sähkön kulutuksen kasvulla. Mutta tämä on tosiaan sähköenergiaa, terawattitunteja. Se, mikä niin kuin sähkön riittävyyden ratkaisee, on sitten ne megawatit, eli sähköteho. Ja tässä on sitten sähkön käyttöhuiput. Mä tiedän, että näkyy sinne taakse vähän huonosti, mutta tuossa se on suurin piirtein 15 000 megawattia, missä niin kuin nuo käyttöhuiput menee. Eli se on se vuoden suurin tuntikeskiteho. Se on tyypillisesti siinä tammikuussa, voi olla helmikuussa. Sitten sähköä käytetään se 15 000 megawattia. Ja tosiaan mä oon nähnyt tällaisia laskelmia, niin mä nyt tein sitten itsekin sen, eli kertauksena, että 1 megawatti tarkoittaa, että jos sä nyt lataat 2 kilowatilla, mikä on sellainen tyypillinen pistorasia latausteho, vaikkei sitä suositella, moni tekee sitä silti näin, niin 1 megawatilla lataa 500 sähköautoa, eli 1000 megawatilla lataa 500 000 sähköautoa samanaikaisesti, mitä ei siis oikeasti koskaan tapahdu, että kaikki lataa samanaikaisesti, mutta tämä on esimerkkilaskelma. Jos ne kaikki lataa 11 kilowatilla, mikä on tyypillinen täyssähköauton se suurin mahdollinen kotilatausteho, niin sitten se on vain 90 sähköautoa. Mä haluan tässä hahmottaa sitä, että jos meillä on kaikki autot on sähköisiä, niin niitä ladataan tasan samalla hetkellä 2 kilowatilla. Näin niin me tarvitaan 5400 megawattia. Se on ton verran tuosta. Vähän reilu 1/3 siitä huippukulutuksesta. Sitten jos me ladataan niitä kaikkia 11 kilowatilla, näin, niin sitten me tarvitaan suurin piirtein 2 kertaa käyttöhuipun verran. Mutta tämä ei ole ihan hirveän realistinen tämä laskelma, koska tuollaista ei ikinä tapahdu. Ja meillä on itse asiassa ihan faktaakin siihen näin, koska meillä on pitkään ollut taloyhtiölatausta, niissä on ollut latausjärjestelmiä näin, ja ne ihmiset osaa kertoa ja ne on vähän ihmetellytkin sitä, että miten tuo on mahdollista, että tuolla on 50 tonnin sähköauto, joka niin kuin liikkuu sieltä kerran viikossa jonnekin. Näin. Niitä on yllättävän paljon. Näin, niin se, että tämä ei ole mikään, niin kuin, tämä ei ole millään tavalla realistinen tämä näin, mutta sen mä halusin vaan kuitenkin nostaa näin, että jos tämä on se teoreettinen laskelma, että jos kaikki lataisi samaan aikaan näin, niin ton verran sähkötehoa tarvittaa. Ja korostan, että sen ei tarvitse mennä näin. Meidän ei ole mikään pakko nostaa huippukulutusta, huipputehon tarvetta. Liikenteen sähköistymisen ei tarvitse aiheuttaa sitä. Ja mä lähdin etsimään, että löytyisikö tähän sitten jotain kättä pidempää, että tähän on keksitty jo ratkaisu. Ehkä joskus on joku miettinyt tätä näin, koska kyllähän sähköautoja on ollut pidempään. Että toi GM EV1 sähköauto, se taisi tulla markkinoille 96-97 joskus silloin. Ja se perusperiaate sähkön lataamisessa on ollut ihan täysin ennallaan siitä lähtien. Ja sähkön kulutuskin on ollut ennallaan, koska te tiedätte, sähkövoimalinjan hyötysuhde se on tosi korkea. Siitä on vaikea enää hirveästi nostaa. Näin, niin sitten mä kävin hyvä ystävä Vesa Linja-aho, taisi ollakin täällä jo esiintymässä. Näin, niin mä kysyin häneltä, että löytäisikö erästä kuvaa. Ja Vesa on sellainen tietopankki, näin, niin häneltä löytyy. Eli tässä olisi, valitettavasti näkyy varmaan aika pienellä sinne taakse, mutta tässä on teknillinen aikakauslehti ja erityisnumero nimeltä Voimanumero. Ja tämä on Sähköteknisen ammattiklubin toimittama suomalaisen teknikkojen seuran täyttäessä 25 ja tämä on maaliskuulta 1920. Ja täällä sanotaan, tämä
eräs kappale alkaa tällä tavalla. Otsikko on Kiskovapaat sähkökulkuneuvot sähkölaitosten virranottajina. Sähkölaitosten kuormituskäyrät. Uusia sähkölaitoksia perustettaessa, samoinkin jo käynnissä oleville voima-asemille lisäkuormitusta haettaessa on aina koetettu saada johtoverkkoon liittymään mahdollisimman paljon sellaisia virran kuluttajia, jotka takaisivat voima-asemalle niin tasaisen kuormituskäyrän kuin suinkin läpi vuorokauden, eikä ainoastaan talvikuukausina, vaan yhtäläisesti joka vuoden aikana. Tällainen on todettu aikanaan. Ja tässä on lisää tekstiä, en tiedä meneekö nämä kalvot osallistujille jakoon, mutta voi silloin sitten lukea tarkemmin. Ja tässä on tässä puhutaan sillä tavalla, että on siis haettava vielä muitakin työtä säilyttäviä virran kuluttajia ja niitä mahdollisimman paljon. Niitä on myöskin löydettävissä vieläpä enemmän kuin monikaan asiaa lähemmin tutkimatta saattaa aavistaa. Muun muassa kaikenlaisia konevoimaisia kulkuneuvoja, jotka eivät ole kiskoihin sidottuja, joissa voidaan edullisesti ja taloudellisesti käyttää sähkövoimaa. Tällaisiin kulkuneuvoihin kuuluisivat siis etusijassa kuorma- ja henkilöautomobiilit, moottoriveneet ja saaristolaivat sekä traktorit niin hyvin tehdasalueiden sisäisinä kuljetusvälineinä kuin maanviljelyksessä peltovetureinakin. Jos kaikista tällaisista voimakulkuneuvoista, jotka jo nyt ovat maassamme käytännössä ja jotka lähitulevaisuudessa täällä otetaan käytäntöön, saataisiin vaan edes kyllin suuri osa kulkemaan sähkömoottoreilla, niin tulisi niistä mitä ideaalisimpia kuormituskäyrien laaksojen täyttäjiä sähkölaitoksillemme. Näin. Useimmat näistä kulkuneuvoista olisivat pakotettuja käyttämään voimalähteen mukana kuljettamista varten akkumulaattoripatteria, joka tietenkin voitaisiin varata vaan sellaisina vuorokauden aikoina, jolloin sähkölaitokset eivät ole täyteen kuormitettuja. Ja tämä siis vuodelta 1921. Ja tämä muuten voi laittaa linkin kaikille, ketkä haluaa. Tämä löytyy, tämä on julkisesti tuolla joku arkisto se oli, mikä netistä löytyy, niin pystytte kaikki lataamaan tämän koko sivun. Tuossa on kuva ja toivottavasti näkyy sinne alas. Eli tässä on kuormituskäyrä. Tämä on Helsingin kaupungin sähkölaitos ja tuossa on piirretty tuohon yöaikaan tapahtuvalle kuormituskuopalle näin niin noita sähköajoneuvoja. Eli tämä on ymmärretty jo yli 100 vuotta sitten. Näin, niin mä nyt haluan peräänkuuluttaa tätä näin, että tämähän on tänäkin päivänä edelleen voimassa meidän sähköjärjestelmässä. Että meillä on, vaikka talvella on kuinka huippukulutuspäivä näin, niin meillä on edelleen sitä edeltävä ja sen jälkeinen yö, niin siellä on yllättävän paljon sitä sähköenergiaa saatavilla, sähkötehoa saatavilla. Näin, niin meidän vaan oikeasti pitää ratkaista se, että miten me riittävän moni saadaan sitten lataamaan auto just silloin. Ja me ollaan tehty tätä jo tosi pitkään esimerkiksi lämminvesivaraajien kanssa. Sehän on ihan tuttua. Ja meillä on yösähkö, aikasähkötariffit, mitkä on nimenomaan tätä varten tehty. Eli niin kuin ratkaisuja löytyy. Se on vaan, että miten me saadaan ihmiset toimimaan tuolla tavalla ja mitkä on ne parhaat keinot. Tämä on se oikeastaan kysymys. Ja sehän tarkoittaa silloin sitä näin, että kun me hyödynnetään sitä niin kuin olemassa olevaa kapasiteettia, näin, niin mehän pärjätään silloin paljon vähemmillä investoinneilla niin kuin sähkön tuotantoon, sähköverkkoon. Se on ihan selvä juttu. No sitten niitä konkreettisia ratkaisuja, että miten sitten tämä hoituu. Tosiaan mainitsin tuon yösähkö, eli toiselta nimeltään aikasähkö, pörssisähkö. Ja pörssisähkö mä haluan sen verran sanoa, että kesällähän käy sillä tavalla usein, että sähkö on halvinta päivällä, koska aurinkosähkön tuotanto on nyt kasvanut niin paljon. Näin, ja sen haluan sanoa, että aina ei kannata välttämättä ladata yöllä, että se on ihan selvä juttu, jos on omat aurinkopaneelit, näin, niin sä lataat just silloin, kun ne tuottaa, jos se auto nyt vaan on pihalla. Näin. Ja kyllä sitten muidenkin ehkä kannattaa ladata silloin, jos silloin on halvinta sähköä, mutta se ei ole itse asiassa ongelmallista, koska eihän meillä kesäisin taloja lämmitetä. Meillä ei ole sitä lämmityskuormaa. Ja mä nostin erikseen tuon isolla kirjoitetun näin, että kovilla pakkasillahan sähköpohjainen lämmitys tarvii yli 5000 megawatin tehon. Se on aika paljon ja me ollaan siitäkin Suomessa selvitty. Näin, niin
Mä oon aina miettinyt sitä, että kun me ollaan laitettu, pitkään ollaan niin kuin suosittu sähköistä lämmitystä, meillä on tullut sähkökiukaita, ties mitä kaikkea niin kuin sähköllä toimivaa niin kuin taloihin, asuntoihin, näin. Ja ei siellä ole ainakaan mun tietääkseni kukaan ollut kieltämässä niiden asentamista näin, niin mä vähän mietin sitä, että minkä takia niin pitäisi toimia niin kuin sitten sähköautojen kanssa. Näin. Niin tosiaan yösähkö, pörssisähkö, sitten tämä joustomarkkinat kautta kysyntäjousto, se on vielä vähän lievästi sanottuna vaiheessa, mutta niitä on pitkään tutkittu ja jopa pilotoitu näin, eli käytännössä siis se, että kootaan riittävä määrä esimerkiksi sähköautoja sellaiseen niin kuin etäohjattavaan järjestelmään ja käytännössä kun sähkömarkkinat toimii sillä tavalla, että kun tulee tarve lisätuotannolle näin, niin sitten se, kuka halvimmalla pystyy sen lisäsähkön tuotannon toimittaa näin, niin sitten se tavallaan voittaa sen tarjouksen näin. Mutta sen lisäksi, että voidaan tuottaa lisää sähköä, niin me voidaan myös alentaa sähkön kulutusta väliaikaisesti. Niin sen takia niin nämä sähköautot voi toimia niin sanottuna virtuaalivoimalaitoksina. Se vaikutus on sama, että lisätäänkö me tuotantoa vai vähennetäänkö me kulutusta. Mutta nämä on vielä näitä on niin pitkään kuin minä olen ollut alalla, taisi aloittaa opiskelut 2006 näin, niin pitkään näistä on puhuttu ja vielä ei olla ihan hirveän laajaan käyttöönottoon päästy, mutta kyllä meillä monenlaisia projekteja on meneillään. Sitten toi neloskohta, alitaajuuteen reagointi. En tiedä montako sähköalan ihmistä täällä on, mutta se ehkä vaatii vähän avaamista. Eli se on sellainen, kun tuolla Keski-Euroopassa, siellähän toi lämmitys ja lämpimän käyttöveden tuotanto, se on hyvin pitkälti noilla fossiilisilla, eli tyypillisesti kaasulla toteutettu. Ja koska sielläkin pyritään vähentämään näitä yhteiskunnan päästöjä, näin, niin siellä sitten ollaan siirtymässä lämpöpumppuihin. Sitten siellä ollaan vähän ehkä huolissaan siitä näin, että koska siellä ei ole totuttu käyttämään sähköä niin paljon kuin täällä meillä Pohjoismaissa näin, niin että miten me pärjätään sitten hirveän suuren lisäsähkön kulutuksen kanssa näin. Ja mä oon itse niissä työryhmissä mukana ja siellä oikeasti näyttää siltä, että tietystä ajanhetkestä eteenpäin asennettavat lämpöpumput näin, niin ne jokainen mittaa taajuutta, sähköverkon taajuutta omasta pisteestään ja sitten kun se taajuus notkahtaa, taajuushan notkahtaa silloin kun tulee joku iso häiriö, että sanotaan tyypillisesti Suomessa vaikka Olkiluoto 3 suuri ydinvoimalaitos, kun se putoaa näin, niin sitten taajuus notkahtaa. Ja sitten pitää jollain tavalla siihen reagoida näin, niin sitten ne lämpöpumput, ne pakotetaan kaikki reagoimaan siihen alitaajuuteen. Eli ne hetkeksi aikaa sitten lopettaa sen lämmön tuotannon, kunnes sitten se taajuus on palautunut. Me ollaan saatu korvaavaa sähkön tuotantoa tilalle. Tällaisia juttuja tehdään ja mä voisin uskoa, että tämä ehkä tulee myös noihin sähköautoihin, mutta tämä kuulostaa ehkä dramaattisemmalta kuin tämä oikeasti on, koska alitaajuustilanteet, niitä ei välttämättä tule rajuja sellaisia edes yhtään kertaa vuodessa. Ne on todella harvinaisia, että tämä ei ole mikään sellainen koko ajan tapahtuva juttu. Voidaan jutella myöhemmin lisää tuosta, ne ketkä haluaa. Sähkövarastointi. Jos mä oikein muistan, niin tuossa oli vähän aikaa sitten yksi toimija sanoi, että tässä on viimeisen 1,5 vuoden aikana nämä kiinteät akkuvarastot, näin, niin niiden hinta on puolittunut. Jotenkin se kuulosti aika absurdilta, mutta sitten mä ymmärsin näin, että Kiinassa on ollut ihan hirveä ylikapasiteetti näillä näin. Ne käytännössä myy sitten nollakatteella niitä eteenpäin sieltä. Näin. Ja mehän nyt sitten hyödytään siitä, että me saadaan halpoja akkuja tänne. Ja, noi akut, ne ei ole missään tapauksessa soveltuvia sellaiseen pitkäaikaiseen sähkövarastointiin, että jos meillä on 2 viikkoa ei tuule, on tosi kylmää, silloin yleensä aurinkokaan paista, niin akut voi unohtaa. Mutta kaikki, mikä tapahtuu päivän sisällä, vaikka just tällaista nopea tarve, esimerkiksi justiin ydinvoimala vikaantuu tai jotain sellaista, muutamien tuntienkin tarpeet näin, että jos meillä tulee jostain syystä sellainen tosi iso huippukulutustilanne näin, niin akut voi auttaa kyllä siinä.
Että kyllä niistä niin kuin on paljon apua. Ja sitten taas kuitenkin pitää muistaa se, edelleen korostan sitä, että meillä on yöllä aina sitä ylikapasiteettia. Näin, niin nämä akut auttaa myös siinä, että nehän toimijat on ammattimaisia, ketkä laittaa noita isoja akkuja. Näin ne kyllä tajuaa ladata sen sitten yöllä täyteen. Eli kyllä näistä tulee olemaan niin kuin yhteiskunnassa paljonkin hyötyä. Pitää vaan noin niin kuin taloudelliset kannustimet saada sitten kuntoon, että näin tosiaan tehdään. Sitten huipputehon tuotanto, se nyt on itsestään selvä juttu. Se on kallis ratkaisu, mutta jos ei muu auta, niin sitä joudutaan tekemään. Ei haluta tehdä, mutta se on viime kädessä yksi ratkaisu. Maiden väliset siirtoyhteydet, ne melkein aina unohtuu. Meillä on nyt paraikaa, oliko tämän vuoden, olikohan tuossa syksyllä valmistuu tuonne Aurora Line Pohjois-Ruotsiin. Näin, niin se tulee laskemaan sitten meidän sähköhintaa entisestään, koska se yhdistetään Suomi-Ruotsin niin halvimmalle sähköalueelle. Se on ihan hyvin yksinkertaista matematiikkaa. Sitten tietty tuo sähköverkon vahvistaminen, mä haluaisin sen tähän nostaa. Sitäkin voi olla, että me joudutaan tekemään, että jos ihmiset, mitä mä oon niin kuin kaikkien Suomen verkkoyhtiöiden kanssa jossain määrin aina tekemisissä näin, niin kyllä mä oon niitä mittauksia nähnyt, että se on tyypillisesti sillä tavalla asuinalueella näin, että kun yhdelle tulee sähköauto näin, niin kyllä niitä alkaa sille alueelle tulemaan useimpia näin, niin on se ollut ehkä vähän hirveätä seurata, että siellä on paikkoja, että missä sitten on, kaikilla on toi kiinteähintainen sähkösopimus ja sitten kun ne tulee kotiin 4-5 aikaan näin, ne laittaa se auto 11 kilowatin lataukseen ja ne ei paljon sitten niin kuin piittaa siitä, että ne justiin pahentaa sitä niin kuin iltapäivän kulutushuippua näin, niin kyllä tällaistakin niin kuin tapahtuu ja siihen on paljon pohdittu näitä ratkaisukeinoja, että miten pystyttäisiin välttyä tällaiselta käytökseltä, koska se on aika kallista sähkön käyttöä, jos me käytetään sähköä silloin, kun on toi kulutushuippu meneillään, mutta se on pidemmän luennon paikka sitten. Sitten siinä oli oikeastaan niin kuin se sähkön riittävyys. Mulla on vielä aika monta kalvoa tässä näin, mutta ne ei enää liity tähän sähkön riittävyyteen. Melkein tässä välissä, ennen kuin mä siirryn seuraavaan aiheeseen, näin mä kysyisin, että tuleeko kysymyksiä. Pitää paikkansa, että päivällä käyttää huomattavasti enemmän sähköä. Että meillähän tyypillisesti, niin kuin, kaikkihan me eletään niin kuin päivisin näin, ja kyllä me yllättävän paljon noita niin kuin sähkölaitteita arjessa sitten käytetään. Ja sitten mä muistan silloin, kun oli tää hirveät sähkön hintapiikit näin, niin kyllä siellä oli uutisissa osa yhtiöistä näin, niin siirsi tuotannon niin kuin yötöihin, mutta en mä tiedä, ei se nyt kuulosta kovin niin kuin kestävältä ratkaisulta, että me ihmiset yritetään sopeuttaa niin kuin tekemään työtä öisin, kun siinäkin on aika isot kustannukset sitten taas inhimillisesti näin, mutta niin se vaan menee, että suuri osa työskentelee päivisin. Mun mielestä se on ollut yksi niin kuin järkevimpiä viime aikojen ehdotuksia, että laitetaan nimenomaan niitä tuulivoimaloita niin kuin moottoriteiden varten, kun et sä siihen halua niin kuin pitkälle matkalle niin kuin rakentaa yhtään mitään asutusta. Ehkä pieni niin kuin, kuitenkin lisäys tuohon noin sen verran, että tuulivoimaloilla on kuitenkin sellainen turva-alue, ja se johtuu siitä, että kun meillä niin on niitä jäätäviä olosuhteita, että niihin lapoihin tulee niin kuin jäätä, näin, ja sitten sehän piskaa niitä niin kuin kovaa vauhtia niin kuin ympärillensä, näin, niin se on niissä olosuhteissa aika vaarallista olla sen tuulivoiman lähellä, mutta siitä huolimatta, kyllä meillä on Suomessa niin kuin joitakin paikkoja. Mä muistan, mä kesällä ajelin tuossa Lappeenrannan ja Imatran väliä näin, niin mä muistelen, että siinä oli sen moottoritien niin aika lähellä oli kyllä niin kuin tuulivoimaloita. Että jos kiinnostaa, niin sinne vaan ajelemaan. Kuten niin kysynnän ja tarjonnan laki menee näin, niin kutsutaan niin sanotuksi kannibalisaatioksi. Eli se tarkoittaa sitä juuri näin, että kun riittävästi tulee samaan aikaan tuotantoa näin, niin sitten se niin sähköhinta laskee nollaan ja mikään niistä tuottajista ei sitten saa niin kuin, tuottoa. Ne tuottaa niin kuin ilmaiseksi sitä sähköä näin, niin toi on ollutkin se yksi tosi merkittävä syy sille, että minkä takia sitten näitä uusia tuulivoimaprojekteja niin kuin ei ole viime aikoina kuulunut. Olemassa olevat nyt tietysti, jos se on rakenteilla näin, niin ei siinä ole mitään järkeä niin kuin pysäyttää sitä näin, mutta uusia ei tule niin kauan kuin meille ei tule lisää kulutusta, koska se lisäkulutus sitten taas niin kuin tuo sitä tuottoa. Ja se on ehkä vielä pakko täsmentää. Mä en ole millään tavalla sähkömarkkinoiden
ekspertti näin, mutta pörssisähkö on oma juttusa näin, mutta myös sitten tehdään sellaisia suoria kahdenvälisiä sopimuksia, ne on niin sanottuja PPA-sopimuksia näin, ja ne taas noudattaa jotain muuta logiikkaa kuin mikä on pörssisähköhinta, mutta toi on ihan niin kuin täysin totta. Toihan näkyy tuossa aurinkosähkössäkin näin, että nimenomaan kauniina aurinkoisina kesäpäivinä näin, niin sähköhinta laskee sitten nollaan tai negatiiviseksi näin, mutta sitten taas pienkuluttajilla näin, niin siinä on se, että kun se oma sähkön tuotanto pienimuotoisesti, sehän on se on verotonta, ja sitten siinä ei myöskään sähkön niin kuin, siirtomaksua mene, näin, että sä säästät sen, että vaikka se olisi nollahintainen toi pörssisähkön tunti näin, niin silti siihen tulee se, niin se vero- ja siirtohyödyt. Jos ei muita kysymyksiä näin, niin voidaan mennä eteenpäin. Mun oli ihan pakko laittaa tänne muutama tilasto, koska mä rakastan niitä. Ja oikeastaan iso syy sille oli se, että meillä tällä viikolla tuli pari isoa tilastoa. Eli niin kuin totesin, mä oon Sähköinen liikenne ry hallituksen jäsen ja meillä tuli toi meidän maksuton 4 kertaa vuodessa ilmestyvä tilannekatsaus, missä siis katsotaan käytännössä eri tilastolähteistä, muun muassa Traficomin ajoneuvotietokannasta, sitten, että paljonko Suomessa niitä autoja on. Ja mä nyt näytän siitä vaan yhden kalvon, loput löydätte sieltä sähköisen liikenteen tilannekatsauksesta. Ja meillä oli tuossa kesäkuun lopussa, kesäkuun viimeinen päivä, niin 320 000 sähköautoa liikenteessä. Ja pakko sanoa että tässä sähköauto on sähköllä ladattava auto, eli tässä on mukana myös noin ladattavat hybridit. Ja se on kaiketi vielä Suomen niin kuin, valtiovirallisessa viestinnässä. Se vaan on niin, että sähköauto on sitten sisältää ladattavat hybridit. Muistakaa tämä, kaikissa maissa se ei ole näin. Ja tuossa nuo palkit pitäisi näkyä aika hyvin näin, niin toi vihreä palkki, se on niistä täyssähköautot ja sininen palkki on ladattavat hybridit. Ja tuossa näkyy, että 44% näistä ladattavista autoista näin, niin oli täyssähköautoja. Ja niin kuin hyvin näkyy tuosta ylimmästä viivasta näin, niin se niiden osuus kasvaa koko ajan. Eli meillä liikenne niin sähköistyy, mutta ennen kaikkea se myös täyssähköistyy. No sitten Euroopan autoalan keskusjärjestö ASEA julkaisi, olikohan se toissapäivänä, viimeisimmät ensirekisteröintitilastot. Ja nämä tilastot on heinäkuun lopulta. Ja tässä kuvaajassa on sitten täyssähköautojen osuus ensirekisteröinneistä. Mä tiedän, että se ei näy hirveän hyvin sinne ihan taakse, kun täällä aika pienet nämä näytöt, mutta tuossa mä haluan nostaa esille ton ylimmän, mikä on Tanska. Eli Tanska on ottanut tässä niin kuin ihan todella kovan harppauksen. Eli Tanskassa pitkälti yli 60% uusista ensirekisteröidyistä autoista on täyssähköisiä. Mä en ottanut Norjaa mukaan sen takia, koska se on hyvin lähellä 100% ja se heikentää sitä resoluutiota. Me kaikki tietää Norjan tilanne näin, mutta tarvittaessa voi senkin laittaa tuohon. Mutta kyllä, mä oon itse asiassa niin kuin ihan itse vaan valinnut tuohon tiettyjä mielenkiintoisia maita mukaan. Ja tuossa näkyy toisiksi ylimpänä on Ruotsi, mutta heti sen alapuolella on sitten Suomi. Näin, ja niin kuin hyvin näkyy tuossa, että Suomikin on tuossa palannut kuitenkin kasvu-uralle. Näin. Sitten seuraavana tuo harmaa, se on taas sitten Britit, UK, miksi sitä haluaa sanoa. Sielläkin on yllättävän hyvä tilanne. Ja sitten siinä on tällainen rypäs. Eli siinä on Euroopan keskiarvo, Ranska ja Saksa. Ne on käytännössä tuossa samassa kohdassa. Ja onko toi nyt suurin piirtein sitten 17% sitten täyssähköautojen osuus ensirekisteröinneistä. Ja sitten mä halusin vielä ottaa Viron tuohon alas. Ja Virossa on sitten taas huomattavasti heikompi tilanne, että 5% vaan. Ja tosiaan kun tuosta näkyy toi Euroopan keskiarvo, se on nyt just niin suurin piirtein 17%. Näin, mä haluan vaan muistuttaa siitä, että kun nähdään julkisuudessa niitä autovalmistajien ulostuloja näin, että ne on ihan eurooppalaiset autovalmistajat on lirissä tämän liikenteen sähköistymisen kanssa näin, niin se ei johdu siitä, että
se ei ole pohjoismaista ainakaan, mutta se voi hyvin johtua siitä, että niin kuin, nehän myy tietenkin ympäri maailmaa niitä autoja näin, ja me ei ihan hirveästi voi itse vaikuttaa siihen, että miten muissa maissa niitä autoja ostetaan. Että meillä on hyvä tilanne, mutta jos muualla ei ole näin, niin tilanne on vaan se. Mä sanoisin, että kyllä ehkä suurin vaikutus tässä on ehkä siinä, että mikä on bruttokansantuote. Että miten mä nyt sanoisin, totta kai niin kuin silläkin on merkitystä näin, että niin kuin mikä on se sähköverkon niin kuin lähtötilanne. Se on ihan selvä juttu. Ja sitten toisaalta myös vaikuttaa se, että niin kuin mikä siellä maassa on sähköhinta. Että monesti jos joku hirveästi sanoo, että Suomessa niin kuin kotitaloussähkö on kallista näin, niin sitten mä yleensä kysyn, että onko käynyt Saksassa tai Tanskassa. Näin. Ja kyllähän Tanskassa esimerkiksi niin kuin sähkö on paljon Suomea kalliimpaa, mutta silti siellä noita sähköautoja ostetaan näin. Ja kysyttiin tosiaan Norjasta näin, niin Norjassahan toi sähkön kulutus per capita, eli henkilöä kohden, se on suurin piirtein tuplat Suomeen. Näin, niin sehän näkyy totta kai kaikki siinä, että jos sitä sähköä muutenkin kulutetaan näin, niin se on huomattavasti niin kuin pienempi homma lisätä sitä sähkön kulutusta, koska se prosentuaalinen lisäys on vähäisempi. Eli tuossa mitä vielä tuohon aiempaan näin, että niin kuin näkyykö se sähköverkossa, tuo oli mun mielestä tosi hyvä niin kuin kysymys, että meidän pitää muistaa myös se, että niin kuin, muissa maissa se lähtötilanne on huomattavan erilainen, mutta se, että siellä kyllä nämä kuitenkin kaikki, nämä ei ole mitään niin kuin sellaisia niin kuin todella köyhiä maita. Näissä kuitenkin kaikissa maissa edelleen joka kodissa on sähköt. Se pitää muistaa. Näin, eli kun sähköverkossahan se suurin kustannus on siitä niin kuin, infrasta, eli kun sä joko vedät sen ilmajohon tai sitten kaivat sen maahan näin, niin se, että se on niin kuin se suurin kustannus. Ja sitten jos sä käytät vähän sähköä näin, niin sitten se suhteellinen kustannus siitä niin kuin infrasta on korkeampi näin. Mutta jos sä käytät sähköä enemmän näin, niin sitten tietenkin eli se sähkön siirron osuus käytännössä, näin, niin se on sitten alempi. Näin, niin kyllä se näkyy tuolla, mutta niin kuin kyllä mä sanon, että tämä sähköistyminen nähdään ennen kaikkea niin kuin kuitenkin mahdollisuutena, koska aiemmin sanotaan niin kuin joku Italia, että kaikki lämmitys kaasulla tyypillisesti, että siellä on vain valot ja tietokoneet ja tuo ilmastointi, mitkä sitten toimii sähköllä näin, niin sitten vaihdetaan siihen lämpöpumppu ja sitten otetaan sähköauto näin, niin siinä on kuitenkin sitten totta kai sitä sähköverkkoa pitää siellä rakentaa näin, mutta sitten pitää muistaa, kun lasketaan ne kustannukset näin, että me päästään kokonaistaloudellisempaan tilanteeseen. Tai jos ei päästä, niin ei tee sitä. Se on hyvin yksinkertaista. Ja ehkä vielä tollainen pieni esimerkki. Yksi tuttu oli Italiassa tutkijavaihdossa näin, niin se kertoi sieltä, että on ihan tyypillistä, että sellainen pieni 3 asunnon taloyhtiö näin, niin siihen taloyhtiöön tulee 3 × 16 ampeerin sähköliittymä. 11 kilowattia 3 asunnolle. Ja hän kertoi myös toisen tarina. Hänen asunnossaan näin, niin hän siis nimenomaan tutkii noita sähköverkkoja ja sähkömarkkinoita näin, niin hän sanoi, että siellä oli kieltämättä aika niin kuin näppärästi toteutettu tämä niin kuin, kulutusjousto. Eli hänen asunnossaan oli 3 kilowatin maksimiteho. Ei saanut käyttää enempää kuin 3 kilowattia. Ja jos hän käytti enemmän, jos se ylitty, sehän nyt ylittyy ihan helposti, sä laitat sähkölieden ja vedenkeittimen päälle, niin siinä on 3 kilowattia. Näin. Niin siellä siivouskaapissa sieltä alkaa huutamaan joku laite kovaa. Ja jos et 10 sekunnissa niin vähennä sähkön kulutusta näin, niin se räppää sähköt pois. Näin Italiassa. Näinkin voi toteuttaa. Ja kyllä meillä on ratkaisuja niin kuin tuohon sähkön kulutusjoustoon, mutta mä toivon, että me Suomessa saadaan vähän fiksumpia ratkaisuja kuin tollainen. Eli tässä oli prosentit noista sähköautojen ensirekisteröinneistä, mutta katsotaan vähän määriä vielä. Eli tässä on EU, EFTA, UK, eli tässä on Euroopan unioni, sitten EFTA-alueet ja Britit, eli käytännössä tässä on myös niin kuin Sveitsi ja mitä muita siellä EU-ulkopuolisia maita olikaan. Näin, niin tuossa hyvin näkyy se, että viime vuosi sitä edeltävä vuosi, näin, niin nämä täyssähköautojen ensirekisteröintimäärät, näin, niin ne oli aika samat.
Eli puhuttiin siitä, että niin kuin sähköautojen niin kuin kysyntä romahti, niin ainakaan niin kuin näissä ensirekisteröintilukumäärissä niin ei käynyt täällä Euroopassa. Mutta voin kyllä hyvin ton perusteella sanoa, että niin kuin ainakaan kasvua ei ollut. Mutta tänä vuonna, ja tämä on tosiaan tuohon heinäkuun loppuun asti tämä tilasto, eli ihan tuore, niin tuossa hyvin näkyy, että kyllä meillä on tänä vuonna sitten taas noissa ensirekisteröintimäärissäkin taas palattu kasvu-uralle. Tämä on ihan positiivista ollut nähdä, ja niin tämäkin on ihan julkisesti löytyy netissä. Tuossa on toi linkki, mutta katsotaan, jollain tavalla järjestetään se sitten kaikille, ketkä on kiinnostunut näistä tilastoista. Sitten tällainen, tämä näkyy varmasti aika huonosti sinne taakse, mutta haluan tämän nostaa. Eli tämän kuvan lähde on IEA Global EV Outlook 2025. Sekin on ihan täysin maksuton julkaisu. Ja tässä on arvioitu eri maailman maanosien taloudellisia kannustimia sähköauton hankintaan eri vuosina. Ja se osuus, tai tuossa oikeastaan että montako $1,000 niin kuin valtiot on käyttänyt sähköautojen hankinnan tukemiseen. Ja se on toi sininen käyrä tuossa. Ja toivottavasti näkyy sinne taakse, mutta tässä hyvin näkyy se, että Euroopassahan toi on romahtanut. Eli meillä niin kuin hyvin nopeasti poistettiin nuo hankintatuet tossa, ja ne on edelleen niin kuin viime vuonna oli alemmat kuin sitä edeltävänä vuonna. Ja ne on Euroopassa huomattavasti pienemmät kuin Kiinassa ja voitteko kuvitella jopa Yhdysvalloissa. Toki tietää, mitä Trumpin hallinto siellä tekee näin, että kyllä ne on nyt siellä kanssa poistamassa noita hankintatukia näin, mutta mä olin itse aika yllättynyt tästä, kun huomasin näin, että niin kuin Yhdysvalloissa on noinkin voimakkaasti tuettu sähköautojen hankintaa. Totta kai siellä varmaan vielä enemmän niin kuin syytäkin sille, koska siellä se bensa on niin paljon halvempaa kuin täällä meillä. Mutta kun katsoo tätä näin, niin en mä ihan hirveästi nyt ole yllättynyt siitä, että Euroopassa sitten toi sähköautojen ensirekisteröintien määrä, tai sanotaan ensirekisteröintien kasvu on niin kuin vähän notkahtanut. Se on vaan pelkkää taloutta. Puhumattakaan sitten siitä, että niin kuin tosi monessa maassa, Suomi mukaan lukien, on ollut sitten aika tiukkaa taloudellisesti näin, niin mielestäni tämä on ihan täysin loogista, että näin tämä on mennyt. Sitten ihan lyhyesti tämmöinen pieni tulevaisuuspläjäys raskaasta liikenteestä. Haluan vaan muistuttaa siitä, että tämä on, olikohan tämä vuosi sitten tämä yksi raskaan liikenteen tilaisuus, sen niminen kuin IAA 2024. Siellä sitten kaikki esitteli, Volvo esitteli 600 kilometri toimintamatkalla sähköistä rekkaveturia, Daimler 500 kilometri toimintamatkalla ja sitten vielä Scania, onko toi nyt 530 kilometriä, jotain sellaista toimintamatkalla. Ja sitten toi Scanian edustaja sanoi, että tämä megawattilataus tulee olemaan niin kuin ihan game changer. Ja kyllä mäkin uskon, että sitä tulee olemaan, vaikka tuossa onkin niin kuin isoja haasteita ton niin kuin raskaan liikenteen kanssa, että se megawattilataus, sen standardointi, se on pahasti myöhässä, mutta nyt näyttää siltä, että se viimeistellään tuossa niin kuin ensi vuoden alussa. Ja nythän on jo moni niin kuin sitten sen standardin luonnoksen pohjalta lähtenyt toteuttamaan niitä megawattilatauskenttiä, mutta ei niistä sen enempää. Ja ehkä se on pakko niin kuin muistaa se, että moni kuka on tutkinut näitä esiteltyjä sähkökuorma-autoja ja näin, niin ne katsoo sitä rakennetta, että siellä ne on oikeasti niin kuin polttomoottoriauton runkoja kaikki. Ne ei ole alusta pitäen niin kuin sähkörekoiksi suunniteltu. Että ne on karuimmat esimerkit on vaan, että sinne on pultattu niitä akkuja, vaihdettu sitten sähkömoottori-inverteri tilalle sinne. Näin, niin meillä on vielä tässä paljon kehittymistä ja kaiken lisäksi sitten vielä toinen asia on se, että ne käyttää näissä aika matalan energiatiheyden akkuja. Ja se tiedetään myös ihan spekseistä, että noissa henkilöautoissa on suurin piirtein niin kuin kaksinkertainen energiatiheys parhaissa akuissa. Eli pelkästään, vaikka meillä olisi nämä niin kuin olemassa olevat nyt jo julkaistut
sähkökuorma-autot, niin se, että vaihdetaan niihin niin kuin parhaat henkilöautojen akut, niin me saadaan toimintamatka tuplattua tosta noin vaan. Mutta siihen päälle sitten vielä niin tulee toi, että kun optimoidaan sitä niiden rakennetta näin, niin kyllä sieltä niin kuin tonni jos toinenkin lähtee painosta pois. Sen takia mä näen tuossa niin kuin aika paljon potentiaalia. Ja tämä on sitten taas tuosta IEA Global EV Outlook 2024, eli viime vuoden versiosta. Mä halusin tämän vaan ehkä nostaa esille se, että kun mä puhuin, että megawattilataus tulee muuttamaan kaiken näin, niin se on tietyllä tavalla totta, koska se on ainut asia, mikä mahdollistaa, että niillä ajetaan niin pitkiä matkoja päivisin, mutta niin henkilöautolla kuin kuorma-autollakin näin, niin se keskimääräinen ajosuorite, se on kuitenkin yllättävän vähän monesti. Että meillä on tosi paljon sellaisia niin kuin ajosuoritteita kuorma-autoille, missä me pärjätään sillä akullisella käytännössä koko päivän ajot, ihan kaikki. Ja tässä on niin kuin arvioitu sitä, että miten paljon kapasiteettia, miten paljon noita niin kuin, latureita me tarvitaan rekoille. Ja en nyt lähde sen enempää avaamaan, tuossa on aika paljon eri juttuja, mutta pointtina on se, että tuossa toi oikeanpuolimmainen kuvaaja, niin siinä se yläosa, se tumman violetti näin, niin se on Truck Opportunity Charging, eli se on niinku kuorma-autojen tien päällä tapahtuva lataus, eli se on sitä megawattilatausta. Ja niin kuin näkyy tuosta noin, niin se on kuitenkin suhteellisen pieni osa kaikesta latauksesta. Ja toi vaaleampi violetti näin, niin se on Truck Depot, eli näissä varikoilla ja muualla niin kuin hitaammin lataamista. Ja niin kuin hyvin tietää, että mitä hitaammin lataat, sitä halvempaa se on. Näin, niin se tulee pätemään myös täällä, että ne siellä megawattilataukset tien päällä näin, niin niitä jonkun verran tarvitaan, mutta miten paljon, niin se jää nähtäväksi. Mutta kyllähän se on henkilöautoillakin silleen, että suurin osa lataa kuitenkin sitten hitaasti kotona työpaikalla tai missä ikinä. Sitten vielä yksi, tämä on siitä IEA Global EV Outlook 2025 näin, niin tuossa vaan se, että tämä on sähköllä ajamisen TCO, eli kustannus per kilometri. Ja se, minkä takia tuossa on niin kuin monta eri osaa tuossa kuvaajassa, niin tuossa on vaan vaihtelu siitä, että niin kuin miten paljon se lataaminen maksaa, jos sen niin kuin laturin käyttöaste on matala, no silloin se maksaa enemmän, koska ne kiinteät kustannukset on niin korkeat. Mutta jos sen laturin käyttöaste on iso, näin, niin sitten se lataaminen on halvempaa. Niin tässä on haluttu nostaa sitä esille, että meidän pitää paljon vielä tehdä töitä sen eteen, että me saadaan sen raskaan liikenteen sitten noin latausinfralle riittävä käyttöaste. Ja sekin on ihan kokonaan oma luentonsa aihe ja siihen pitää vielä oikeasti sitten pohtia ja toimijoiden täytyy tehdä silloin kyllä aika paljon yhteistyötä keskenään, että saadaan riittävä käyttöaste, mutta että kukaan ei joudu ikinä jonottamaan ne latureille, niin se on haastavaa. Sitten vielä lopuksi mä haluan muistuttaa siitä, että kaikesta huolimatta se on ihan tieteellinen tosiasia, että sähköllä me saadaan pienin mahdollinen tieliikenteen energiankulutus. Tuossa mä oon laskenut, että jos Suomessa kaikki tieliikenne hoidettaisiin niin kutsutuilla sähköpolttonesteillä, me tarvittaisiin 75 terawattituntia sähköä. Jos me hoidettaisiin kaikki vedyllä, me tarvittaisiin 45 terawattituntia sähköä. Mutta jos me ladataan se sähkö suoraan akkuun, me tarvitaan karkeasti 15 terawattituntia sähköä. Niin nämä erot on vaan niin radikaalit näin, että vaikka siellä on minkälaisia, sanotaanko tämä ei ole millään tavalla ongelmaton tai haasteeton näin, eli siirtymä sähköön, mutta se on kuitenkin niin itsestään selvästi halvin ratkaisu, että se ei ole pelkästään poliitikkojen tuolla EU:ssa määräämä juttu, vaan se on ihan tieteellinen tosiasia. Mutta fossiiliset polttoaineet, ne on vaan niin älyttömän kilpailukykyisiä näin, niin niitä vastaan tässä taistellaan. Mitään muuta vastaan sähkö ei enää taistele. Muita vastaan se homma on selvä. Mutta fossiiliset polttoaineet on vaan niin halpoja. Ja tässä sitten vielä meistä, että miten tällainen iso kuva näin, että aluksi me puhistetaan energiaa, sitten me puhistetaan liikenne
Sitten me puhistetaan teollisuus ja me ollaan liikenteessä hyvässä vauhdissa ja kohta me ollaan myös teollisuudessa hyvässä vauhdissa. Kiitoksia.